Miten se Lauri touhaa? Teipataan. Salamaan pää. Teipillä vaan. On se ruuilla. On se ruuilla. Taikaruui. Ei siellä käy ruuilla. Hän vähän lentuvää. Kuinka äsken kuvaamaan? Joo, katsotaan. Lähdetään ottaa vähän kuvia tän vatsan kanssa. Mistä semmoinen idea? Mä mietin sitä jo viime kerralla Mahan kanssa, että olisi kiva saada tunnelista kuvat, koska se on kuitenkin niinku se oma juttu. Niin sitten no nyt sitten tuumasta toimeen. Katsotaan mitä tästä tulee. En ole lentänyt 1,5 kuukautta. On niinku tommoinen Joo. siluetti, mutta Joo. tällainen. Sitten se on tumma, niin pitäisi olla aika paljon valoa. Itse olisi semmoinen, että se ei ole ihan sellainen, että se Inka raskaana, vaan se olisi semmoinen enemmänkin niinku taulu, mikä olisi niinku kuvaa niinku naisemisuutta ja muuta. Kokeilisi semmoista vähän taiteellisempaa. Ensimmäistä kertaa testataan salamaa kypärässä. Päässään lentää sitä. Saadaan valo just sinne, mihin halutaan. Kokeillaan, miten toimii. Jere menee ylös. Niin, Jere nyt tonne laajalle. Niinku Antti Chamberin puoli. Ja se tulisi vähän niin takaisin, jos tänne pääsi valoon. Nuorena sanoin sulle, että miksi voit olla mikä vaan isona, niin musta mä halusin tulla salamaksi. Jere, Bro. Tää vähän niinku huomaa, että tää luistelee ehkä tää suitti, että mä oon tuolla siellä, mä liikun tahtomattani. Tai sit se on vaan minä, joka luistelee. on saa ainakin syvättymästä. Toi musta suitti on aika brussu. Sitten niinku naama palaa puukkiin aika helposti, kun se on musta se suitti. Mä huomaan, että mä oon liian korkea. Niin jo. Ja se tulisi vähän matalemmalle, sit se olisi hyvä. Koska ei mua selkeästi tos kuitenkaan niinku anyway näin. Ei niin, flash. Voit alkaa tehdä muissakin projekteissa tälleen, mut silleen niinku ihan vaan niinku maan pinnalla, että sä kävelet aina salamana. Se olisi kyllä hauska. No niin. Kokeillaan. Onks hyvä? Joo. Jos teet tonne samalle laajalle. Sama nurkka. Mission. No on mun mielestä tällä hetkellä toi niinku front splitti ja sitten se sivuspakon kivemmat, kun mitä esimerkiksi se Ninja ei näytä kauhean hyvältä. Se on jotenkin Se liian on vähän cramped. Sit siinä on ongelma se, että jos sä katot niinku oikealle, niin sit se vähän menee niinku peittoon. Sit jos sä oot näinkin päin, niin. se käy oikein toimi. Siitä tuli ihan semmonen niinku aattelin. Joo, toi on yllättävän hyvä itse asiassa. Mut kato kuin musta se on. Se ei mene niinku kaikki, se ei niinku kiillä mistään. No oikeesti. Valo. Onks sulla uskoa tohon vaaleeseen suittiin sillä kypärällä? No hemmetti, ois. Enemmän kuin tohon mustaan suittiin. Lähtiks vaihtoon? Joo. Katsotaan nyt. Sitten on muutenkin tämmönen raskauden vaihe, että niinku voin mennä salille ja treenata ja olla siellä silleen niinku isommat painot kuin kellään muulla, tiiäksä, jossain ryhmäliikuntatunnilla ja sitten mä en mennä saa kenkiä jalkaan sen tunnin jälkeen. Tai yöllä kyljen kääntäminen on semmonen niinku sekin niinku naurattaa aina, että Korva! Sandwich-valo! Onko meillä voileipää? Se on nyt voileipävalo. Ammutaan kummatkin puolelta ja nenä loistaa. Maha loista. Toivottavasti maha loistaa. Yeah, uppercut punches got 'em bustin' up. Potion in this double cup, liquor got 'em buttered up. Yeah, not my competition. Every track is like I got bubble guts. Fast life, buckle up. Yeah, turn an angel into angel dust. Top rope caution, got it jumping like double dutch. ne oikein vähän niinku hassun näköisiä. Niin jo. Erittäin. Kun headdown on vähän sille, että näyttää vaan vähän pulleja. Joo, niin justiinsa. Siinä ei näe sitä niinku alavatsaa. Ja ihan siis vaikka tämmönen selällä olokin, niin sama juttu, että se niinku You were getting hard to juggle, hold up. Little stubble on my face, I'm getting more mature. Cut some phonies out the squad, I'm getting more secure. Drop a project every year, I'm trying to tour some more. Millaisia kuvia tuli? En vielä tiedä. Taiteellisia. Ei kyllä sieltä varmaan muutama ihan hyvä. Musta
Suitti on hyvin haastava. Teke. No niin. Sellainen. Haastava. Just puhuttiin tosta, että miten paljon, niin kun, että jos normisti kuvaa mustalla suitilla, niin onhan se vaikeaa valojen puolesta. Mutta kun sen ei tarvitse korostaa niin tiettyä keho-osaa. Very challenging. No, nyt tehty. No, te. Se on niinku, tossa on paljon vähemmän asentoa, mitä mä olisin ajatellut. Koska sit heti kun oli head downissa, niin sä oot silleen, ei toi niinku, kun mä katoin sitä, niin se oli vähän silleen jo, että no ei tossa niinku oikein silleen näe. Ja sit oot sellainen, teet tollain noin niinku, mikä näyttää yleensä normaalissa freestylissa semmoinen Niin, kevyeltä ja tälleen. Ja sit se on sellainen, ei se näytäkään semmoiselta kevyeltä ja jouhevalta, et ei se toimikaan noin. Ei niin sellainen ammattilaisia, että kun tähän on onneksi niin iso markkina. Tää on niinku bisneksen business. Sellainen kaikille tunnelilentäjille siellä. Tehkää vauvoja. Kuvata. Tankki tyhjänä, joo. Mikäs maat? Lauri, oliko success? Success.